täytyykin kysyä se, että vahva. Niin. No, tää, ei se kovin vahvaa ole. Muutama. Vanhassa teksteissä se vaikuttaa siltä, että se on yleensä ollut hirveän myöhemmin, mutta sitten on pystynyt tekemään vaan. Joo. Kyllä super vaan saman saa. Joo. Se on pitkäkin. Ja... Vain on leipää vaan. Leipää enemmän ja vettä vähemmän. Eikö se konfukensa sanoa, että jos käy liian ahkerassa kaivolla, niin ei kyllä hyvä. Niin. Kaivo on liian lähellä panilla. Joo. Vaikka tässä Karjalassa perinteessä on jo se idea, että karjalaisilla ei ole panilla. Se tekee melkein kaiken ruoanlaisen välillä. Kyllä, kyllä. No miten se sitten, tässä tultiin ja keskusteltiin, niin ajateltiin, että sitä voi saada niin kuin jatkuvan prosessin. No, lisää vaan leipää ja vettä, niin joo. Siellä on niin kuin käynnissä sitten jo toi käyminen. Joo, se kuuluu asiaan, että jos sakki on näin korkealla, niin siinä ei jää alla hukkaan. Kyllä. Mutta niin, menetelmä on semmoinen, että se juote kuivin, se kaadetaan vettä päälle. Kyllä, kyllä. Mutta kierretetään sitä vai onko se niinku sellaisenaan, mikä sieltä lähtee tulemaan? Niitä tarvitsee kierrettää. Siinä pitäisi olla sitä hyvää. Joo. Joo, periaatteessa kaikki saa sittenkin jättää kierrätään aina. Se on erilainen se perinne eri paikkoissa. Naariksi on sanottu melkein, mitä tavallaan. Se näyttää olevan yhteistä aina kun kaarista puhutaan, niin se kääsee mästä. Joo. Mä en osakka vasta juomaa hetkellä vaan se. Joo, näin mäkin on ymmärtänyt. Se on niin kuin se oleellinen syy. Ja toinen on tietysti toi kaarileivä, mutta ei se tehdä sitten odottamatta. Ei ole. Toinen vaihtoehto on tehdä sitten ihan ollut mikään niin kuin on siinä, kun saa. Joo. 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 Puhukko vähempää? Sieltä. Niin kuin kuulostaa. Joo, siinä on se etu, että siinä ei tarvitse mitään muita. Kovempaa. Kovempaa. Tuu lähemmäs. Ai sulla on kuvaus päällä. Joo, tarjon etuna on se homma, että tässä ei tarvita mitään muita isoja asteita kuin tämä taari. Aivan. Sen kättylä voisi tarvita olla isompi kuin se erä. Aivan. Kyllä. Sahdissa tarvitaan kaksi isoa astia plus pynnyri. Niin kyllä. Tässä on tämä taaripytty ainut tuen paljon. No mikä siinä on se käymisaika? Kuinka kauan sitä käytetään? Noin kaksi päivää se on tyypillinen. Niin ja taito nopea. Joo, eikä sen tarvitse käydä loppuun. Siinähän on toi valmiina se hiiva siellä jo siinä rungossa. Joo, ei tota... Aikoinaan niin olisi edes hiivaa laitettu. Ei, kun se oli siinä... Imellyksessä tuli suoraan tuohon. Tämä on annettu vapaari. Tämä on ootettu, kun lähtee itsestään. Joo. Imellyksessä. Haluaa ei parantaa. Kaikki kurjimmat maat, että on sitten. Tiedä, vaikka se on kaikki tavaa.
Thank you.